Tämä on X-akseli. Tämä on Y-akseli. Tässä kuvassa on koordinaatisto. Koordinaatisto on kartta, jossa on piste tai monta pistettä. Koordinaatit kertovat, missä piste on. Koordinaatin ensimmäinen luku kertoo pisteen paikan X-akselilla ja toinen luku kertoo pisteen paikan Y-akselilla. X-akselin ja Y-akselin leikkauspisteen nimi on origo. Sen koordinaatit ovat 0,0. X-akseli on samanlainen kuin lukusuora. Oikealla puolella ovat positiiviset luvut ja vasemmalla puolella ovat negatiiviset luvut. Y-akseli on samanlainen kuin lämpömittari. Yläpuolella ovat positiiviset luvut ja alapuolella ovat negatiiviset luvut. Tällä videolla harjoittelemme koordinaatiston lukemista. Tässä on piste A. Mitkä ovat pisteen A-koordinaatit? Koordinaatistossa me aloitamme aina origosta. Miten löydämme pisteen A? Ensin me kuljemme X-akselia pitkin kaksi oikealle. Pisteen A X-koordinaatti on 2. Sen jälkeen me kuljemme 3 ylöspäin. Pisteen Y-koordinaatti on 3. Pisteen A koordinaatit ovat 2,3. Me harjoittelemme lisää. Tässä on piste B. Mitkä ovat pisteen B-koordinaatit? Me aloitamme taas origosta. Ensin me kuljemme X-akselia pitkin 3 vasemmalle. Pisteen X-koordinaatti on -3. Miinusmerkki kertoo, että me menimme vasemmalle. Sen jälkeen me kuljemme 4 ylöspäin. Pisteen Y-koordinaatti on 4. Pisteen B-koordinaatit ovat -3,4. Tässä on piste C. Mitkä ovat pisteen C-koordinaatit? Me aloitamme taas origosta. Me emme kulje X-akselia pitkin oikealle. Me emme kulje X-akselia pitkin vasemmalle. Me pysymme origossa. Pisteen X-koordinaatti on 0. Sitten kuljemme 3 alaspäin. Pisteen Y-koordinaatti on -3. Miinusmerkki kertoo, että kuljimme alaspäin. Pisteen C koordinaatit ovat 0,-3.